niin, tervehdys kaikille jälleen. Suora potku podcasti taas vuorossa. Meillä on mielenkiintoinen vieras tänään, Petteri Jaatinen. Esittelen kohta sitten. Benjamin, meidän vakiovieras, on pois. Että me puhutaan tänään fyysisestä valmennuksesta ja sen tärkeydestä. Ja Benjamin on fysioterapeutilla tällä hetkellä, että se on ehkä, ehkä olisi fyysinen harjoittelu pitänyt tehdä paremmin. Onko se ylikunnossa vai? No en tiedä, mutta se on fysiolla, eli tällä kertaa ei ole mukana tässä, mutta ensi kerralla sitten taas. Niin. Mutta sitten mennään päivän vieraaseen. Mahtavaa, että Petteri Jaatinen Jape paikan päällä. Sä oot tosi hyvin kouluttautunut, sulla on kokemusta vaikka mistä suunnasta ja jopa ulkomailta, mitä suomalaisilla valmentajilla on tosi vähän. Että mä tässä sanoin, että sä oot UEFA Pro-valmentaja, eli korkeimman taso ja Master of Sports ja fyysisen valmennuksen ja kaikki tällaiset. Ja kerro itsestäsi, että kuka sä oot ja mitä sä oot tehnyt tälleen, niin kuin aika lyhyesti. Joo, Petteri Jaatinen ja Javek sanotaan, ja mä oon ollut jalkapallon parissa nyt tänä vuonna 35 vuotta, niistä 32 vuotta niin kuin ihan päätoimisesti saanut leipäni jalkapallon kautta, ja Puotinkylän Valtin kasvatti tuolta Itä-Helsingistä, ja sitten sen jälkeen pisin työura tällä hetkellä on toistaiseksi niin kuitenkin HJK:ssa, eli siellä 27 vuotta kaiken kaikkiaan valmennusta ja sitten on ollut palloliiton tai Suomen niin noista nuorten maajoukkueissa. Ensimmäinen ikäluokka oli aikanaan 81, eli missä oli Miklu ja Väykkä ja kumppaneita, ja sitten myöhemmin siitä 2000 syntyneet 03, 05 ja 6 se puoli on myös tullut nähtyä. Sitten 90-luvun lopussa Kampmani Hape oli tuolla Skotlannissa Motherwellissä managerina, ja se pestasi tämmöisen nuoren innokkaan fysiikkavalmentajan sinne, ja se oli uutta silloin siellä, ja siellä oli ainoastaan Rangers, silloin oli aikanaan silloin fysiikkavalmentaja, mutta se oli sitä aikaa, kun niitä alkoi tulemaan tuolta Arsene Wengerin ja Viallin ja muiden kautta sitten, ja nythän se on kasvanut sitten ihan merkittävästi. Tämä on kuitenkin nuori ammattiala jalkapallossa, reilu parikymmentä vuotta näitä on ollut, ja itse on saanut olla siinä mukana kehittämässä itteensä ja kouluttautumassa ja kouluttamassa myöskin yli 30 vuotta. Skotlannin lisäksi on sitten kokemusta siis Ruotsista semmoisesta yksilövalmennuksesta, Jan Stare International Football Academista sitten pääsääntöisesti Suomi, HJK, Veikkausliiga, Naisten liiga, kaikki juniorit ihan tuolta 6-7-vuotiaista niin A-junioreihin saakka, niin kuin, että sillä tavalla niin on tullut pitkä matka tehty tässä näin ja nähty paljon. Mahtava homma, hei ja sen takia just, että me haluttiin sut tänne kuultavaksi, että just, ja sitten, että mennään tuohon niin suoraan, että fyysinen harjoittelu jalkapallossa, niin sitähän ei voi skipata, ja se on vaan niin tärkeä osa jalkapalloakin, että melkeinpä urheiluissa kuin urheilulaissa se on tärkeä osa, mutta jalkapallossa erittäin tärkeää. Ja sitten, että sen vielä tietää sen, että se on vaikeaa, koska pitäisi olla räjähtävä ja pitäisi olla nopea ja ketterä ja samalla pitäisi olla helvetimoinen kunto, että siinä mielessä, että se on ne vaatimuksethan on kovat. Ja sitten vielä moderni jalkapallo, niin kovempaa mennään ja pelejä on enemmän, niin sekin vie lisää sitä painetta, että tulee kauden aikana ihan uskomaton määrä pelejä ja peliminuutteja, että no, lähdetäänkö tästä, että, hei, että jos niin nopeasti pystyt sitä, mikä on muuttunut tässä, kun sä sanoit just, että sulla on niin monen vuoden kokemus tässä, niin mikä on jalkapallon fyysisessä harjoittelussa muuttunut tässä vuosien varrella? Se on tullut noin yleisesti ottaen, niin se on tullut huomattavasti niin kuin suunnitelmallisemmaksi ja sillä tavalla niin kuin enemmän on tullut detaljeita, mutta ennen kuin mennään koko tähän mun mielestä keissiin tähän fyysiseen harjoitteluun lapsilla, nuorilla ja tietysti aikuisilla, niin mun mielestä kaikista tärkein taito, mikä jalkapalloilijalla tulee olla, niin on nimenomaan se taito. Sä voit Just olla näin. kuinka nopea, sä voit olla kuinka kestävä, kuinka vahva, hypätä kuinka korkealle tahansa, mutta jos et sä osaa pelaa jalkapalloa, niin sit se on vaikeaa. Just Ja näin. sen takia, että sulla on
jos me lähdetään sieltä lapsuusvaiheesta liikkeelle, niin sen takia niiden perustaitojen, motoristen perustaitojen kehittäminen jo on se ensimmäinen tärkein asia, jotta sä pystyt sitten niin kuin käsittelemään sitä palloa, koska sitten myöhemmällä iällä kaikki tämä fyysinen harjoitteluhan tähtää siihen, että ne pelisuoritukset siellä kentällä ja harjoituksissa olisi niin kuin nopeampia, taloudellisempia, kestävämpiä, voimakkaampia laukauksia. Eli se taito on kuitenkin, taito on ominaisuus. Ja mun mielestä se pitäisi niin kuin ymmärtää, koska jalkapallossa me ei voida niin kuin eristää sitä, että meillä on fyysinen harjoittelu ja sitten meillä on taitoharjoittelu ja yleensä jalkapalloharjoittelu, vaan nämä kulkee kaikki yhdessä käsi kädessä, jotta saadaan semmoinen kokonaisvaltainen valmentautuminen siihen niin kuin pitkäjänteiseen toimintaan. Ja silloin kysymys on just nimenomaan siitä, niin kuin, että se taito on se, millainen sun ensimmäinen kosketus on, osaat sä harhauttaa, osaat sä ottaa haltuun, miten sä potkaiset palloa. Nämä kaikki on kuitenkin tärkeämpiä kuin se, niin kuin, että kuinka pitkälle sä jaksat juosta. Juuri No näin. niin, Mutta se oli alustus, mutta lähdetään siihen miten se on muuttunut. Niin totta kai tämä on tullut huomattavasti spesifimmäksi ja tänä päivänä niin meillä on erinäköistä tekniikkaa, mitä voidaan hyväksi käyttää siitä, niin kuin, että kuinka monta spurttia sulle tulee ja mikä on kokonaismatka, minkä sä liikut ja mikä on yleisesti kuormitustaso, missä mennään. Ja eli tämmöinen on ihan niin kuin uutta, niin kuin, että jos tämä ei voi sanoa nyt enää uutta, mutta jos mennään sinne vaikka 90-luvun alkuun, niin ei siellä ollut tämmöisiä, niin kuin, silloin ehkä jotkut kestävyysurheilijat niin käytti sykemittareita, mutta jalkapallossa oli ihan uutta. Samoin niin kuinka paljon pelaajia esimerkiksi testattiin, niin tänä päivänä juniorijoukkueissa seuroissa on ihan normaali arkipäivää, eli tämä on kehittynyt samalla tavalla kuin totesit, että jalkapallosta on tullut vaativampaa, peli on nopeutunut, juoksumäärät nimenomaan tämmöisen korkean intensiteetin tai spurttien määrät on kasvanut huomattavasti myöskin niin kuin juniorijalkapallossa, ei pelkästään huippujalkapalloissa aikuisilla, vaan eli se on se lajin evoluutio on tuonut ihan uudet vaatimukset fyysiseen valmennukseen ja valmistautumiseen. Juuri näin. miten sitten nyt jos lähdetään liikkeelle siitä, että pelaaja aloittelee jalkapalloharrastusta, eli puhutaan niin siitä lapsuusvaiheesta, eli miten siinä tulisi sitten tässä fyysisen harjoittelun ohjelmoinnissa ja suunnittelussa ja harjoittaa pelaajaa niin kuin siitä eteenpäin tässä vaiheessa. Joo. Jos ajatellaan että erilaisia vaiheita, mitä lapsen ja nuoren elämässä on, niin mä jakaisin tämän 3 eri vaiheeseen. Eli ensiksi on lapsuusvaihe, missä pelataan just 3 vastaan 3, 5 vastaan 5, ja sitten siellä ihan lapsuusvaiheen loppupäässä 8 vastaan 8. Sitten sen jälkeen tulee nuoruusvaihe, eli tullaan siihen murrosikäisen kynnykselle. Siinä on 8, 8 vielä, 11, 11, ja sitten tullaan sinne 16, 17, 18-vuotiaaksi, missä on se erikoistumisvaihe. No nyt kun se lapsi tulee ensimmäistä kertaa sinne jalkapalloseuran harjoituksiin tai se tuodaan sinne, niin mistä se lähtee liikkeelle, niin on yleinen liikunnallisuus. Eli ihan peruskoordinaatio, ketteryys, motoriset perustaidot. Eli justiin, niin kuin, että osaat sä niin kuin juosta, osaat sä ponnistaa, miten sä tuut alas, osaat sä heittää, osaat sä kääntyä, kiihdyttää, jarruttaa. Ihan näin yksinkertaisista asioista on kysymys. Tietysti meille valmentajille on aika selkeää, mutta ei semmoiselle nuorelle tai aloittelevalle valmentajallekaan, saatikka sitten välttämättä pelaajalle. Ja kyllä mä näen, että on lapsuusvaiheen tärkeimmät ominaisuudet on justiin sen nopeuden ja ketteryyden kehittämiset alle 5 sekunnin suorituksia, että niistä tulisi niin kuin sähköitä ja teräviä, niin kuin, että ei meillä ole liikaa suomalaisessa jalkapallossa yhtään niin kuin nopeita pelaajia, vaan kyllä meidän pitäisi pystyä niin kuin jo pienestä pitäen niin kuin kasvattamaan ja jalostamaan niitä. Ja jos ei me tehdä siellä lapsuusvaiheessa niin riittävästi niitä teräviä liikkeitä, että meillä ei ole spurtteja ja erinäköisiä kiinniottoleikkejä, hippoja ja tällaisia näin, niin jos me tehdään semmoista tasavauhtista, niin kuin tasasta junnaavaa juttu, niin ei meillä tule ikinä niin kuin nopeita pelaajia sitten. No, Siihen tulee lapsuusvaiheeseen myöskin liittyy niin tosi merkittävästi mun mielestä niin keskivartalon hallinta, ne lihakset, mitä siellä
on niin kuin tuon selkärangan ympärillä, vatsa, selkä, kyljet, niin nämä on se, mutta se yleinen liikunnallisuus, koordinaatio, eli millä tarkoitetaan tietysti lihaksiston ja hermoston saumatonta yhteistoimintaa, ja siihen se ketteryys vielä, ja ennen kaikkea taas siellä se taito. Joo, no tästä mä tuun tuohon just, että mulla oli yksi kysymys tuossa, että minkä takia li, liian usein suomalaiset pelaajat näyttää dieseleiltä ja kansainväliset pelaajat näyttää sprintereiltä, niin just että tässä sanoit, valotitkin sitä, että se tulee varmaan heti sieltä, miten me treenataan ja mitä me tehdään, että lyhyitä suorituksia. Tietysti kun taitoa harjoitellaan, niin sitä tarvitsee olla paljon toistoa, mutta just sitten, että ne pitäisi olla täysvauhtisia, että pitäisi olla sähköitä suorituksia, että me totutaan pienestä pitäen siihen, että kaikki on niinku kovalla temmolla ja nopealla niinku ajatuksella sitten, että se tuntuu Joo, puuttuvan valitettavasti suomalaisilta pelaajilta riittävän tai liian usein. just näin. Ja sehän ei ole niiden lasten vika, vaan sehän on niin meidän valmentajien vika. Niin kuin, että jos me ei ymmärretä sitä, että minkä tyyppistä sen harjoittelun tulisi olla, niin ne lapsethan tekee just niin kuin niitä asioita, mitä niille niin kuin opetetaan ja millä tavalla niitä vaaditaan. Mä oon pitkään ollut siis suurimman osan tehnyt just nimenomaan niin kuin junioripelaajien kanssa, niin mä lähdin aina siitä, niin kuin, että sitten kun me harjoiteltiin jotain uutta taitoa, olkoon se nyt vaikka niin kuin pallon kuljettaminen tai harhauttaminen, sitten sen jälkeen kun mä näin, niin kuin, että se, on, niin kuin se taito on hallussa, niin sitten sen jälkeen me alettiin tekemään niin kuin mahdollisimman nopealla tempolla, jotta se siirtyisi sinne peliin, koska jos me hölkätään siellä ja me tehdään se harhautus, niin sitten se näkyy samanlaisena siellä pelissä. Ja idea pitäisi olla se, niin kuin, että se harjoittelu on sitä, mitkä on ne pelin vaatimukset. Ja sitten jos Just sulle näin. tulee, niin kun me mennään kansainvälisiin turnauksiin, mentiin HJY kanssa, niin sitten kun meille tuli PSV tai AX vastaan, niin et sä sillä niin kuin lönköttelyllä niin kuin ikinä voi pärjätä siellä, vaan se on pakko niin kuin lähteä siitä, niin kuin, että hei, me halutaan, että nämä pystyy myöskin ohittaa tarvittaessa niin kuin ulkolaisia vastustajia. Ja siihen niin kuin justiin niin kuin yleisesti ottaen, niin tosi moni valmentaja ehkä niin kuin kokee fyysisen valmennuksen aika vaikeana asiana. Sen takia, että ne on vähän epävarmoja ehkä siitä. Ne voi olla niissä pallollisissa pienpeleissä ja kaikissa muissa, ne voi olla ihan niin kuin kartalla, että mitä täällä tapahtuu ja mitä pitää tehdä. Mutta sitten kun mennään tähän näin niin kuin, ominaisuuksien kehittämiseen, niin sitten niin kuin moni myöntää, niin kuin, että menee sormi vähän suuhun eikä tiedä, että miten se tulisi niin kuin, toteuttaa. Just näin. Mites sitten, Jaape, toi harjoittelun määrä, puhutaan aina tuntimääristä ja harjoituskierrosta, no tietenkin joka paikassa, ainakin Suomessa rajoittaa nämä jo harjoitusolosuhteet, rajoittaa sitä määrää, vaikka coachi haluaisi vetää treenejä, niin ei ole fasiliteetteja, mutta miten sä näkisit niin tämä lapsuusvaiheen harjoittelun, että se olisi optimaalista se pelaaja ja niin kuin kehityksen kannalta, että se veisi sitä eteenpäin. No siis lapsuusvaiheessa niin liikunnan määrä yleisesti ottaen pitäisi olla niin kuin todella suuri. Ja nyt me ei puhuta pelkästään niin kuin jalkapallosta, vaan yleisesti se, niin kuin, että meet sä pyörällä kouluun ja miten sä meet treeneihin, kävelyt sä sinne mutta ei kuitenkaan lapsuusvaiheessa niin kolme niin kuin, joukkueharjoitusta, niin sanotaan tuonne alle 10-11-vuotiaaksi on ihan riittävä määrä. Mutta kysymys on sit siitä, että mitä ne lapset tekee niin kuin omalla ajallaan. Niin kuin, että me edustetaan kaikki vielä sitä ikäluokkaa, kun oli pihapelejä tosi paljon. Ja jos me luodaan niin sellaisia edellytyksiä myöskin niin kuin siellä joukkueympäristössä, niin kuin, että muistan aikana klubissa, niin me vietiin pieniä maaleja ja tötsiä ja keppejä sinne niin kuin 2 aikaa sinne kentälle. Ja sitten kun ne pojat tuli ja tytöt tuli koulusta, niin sitten ne laittoi omia pelejään siellä pystyyn. Ja sitten ehkä treenit alkoi sanotaan niin kuin sitten vaikka kello 16.30, mutta siellä innokkaammat saattoi olla siellä 1,5 tuntia aikaisemmin, kun me vaan mahdollistettiin se. Just. Mutta tänä päivänä niin valitettavasti se, niin kun, nyt mä puhun yleisesti, en pelkästään jalkapallosta, vaan se lasten liikunnan määrä, kun se on romahtanut niin käsittämättömän paljon, niin sen takia se teettää haasteita myöskin sitten tässä päässä seuratoiminnassa oleville valmentajille, että ne joutuu miettimään sitä, niin kun osa ei ihan oikeasti niin ole hikoillut välttämättä tai osaa juosta takaperin tai ponnistaa 2 ajalla, puhumattakaan keskivartalon hallinnasta, niin kuin, että ne pystyisi tekemään jotain rapuliikkeet tai jotain muuta, niin
meidän pitää niin kuin seuroissa pystyä valmentamaan niistä vastaamaan niin kuin niihin, ja niitä pitää niin kuin säännöllisesti, järjestelmällisesti, niin kuin suunnitelmallisesti alkaa tekemään vaan alusta saakka. Just näin. Joo. Eli tavallaan mä vähän kertaan tässä nyt sitten, eli tähän niin kuin lapsuusvaiheeseen monipuolista räjähtävyyttä, öö, öö, Kehon hallintaa. kehonhallinta, eli monipuolista kaiken näköistä erilaista toimintaa ja mahdollisimman paljon. Kyllä, Mutta sitten just, että mahdollisimman paljon niin kuin mut ei ole dieselinä. erilaista liikuntaa, niin kuin, ja sillä ei tarvi olla niin, kuin, silleen, niin strukturoitua, niin kuin, että sun pitää olla tosi tarkat rakenteet, vaan ihan pelkästään se, niin kuin, että se lapsi liikkuu, niin se on jo, niin kuin, että menee se sitten vanhempien kanssa niin kuin pyöräilemään tai uimaan tai talvella luistelemaan, niin se, että se liikkuu, koska sitten sieltä tulee kuitenkin sit siellä seuraympäristössä tulee niin kuin sitä liikkumista myöskin, niin mutta se yleisyys siihen, niin kuin yleinen niin kuin monipuolinen liikunta, nyt me voidaan myöhemmin puhua siitä monipuolisuudesta ja monilajisuudesta sen takia, että Suomessa nämä kaksi on niin kuin semmoista asiaa tai termiä, mitkä helposti niin kuin ymmärretään väärin, mutta paljon määrää ja sitten se 3 kertaa ne joukkueharjoituksia ja sitten omalla ajalla niin sitä palloa, niin ihan varmaan tapahtuu. Joo. Joo. Mennään hei, sitten kato lapsuusvaiheesta mennään niin sanotusti murrosikään ja sitten se on niin henkilökohtainen, että jollain on ongelmia, jollain ei ongelmia, jopa pääkopassa, että se on kumminkin paljon mullistavaa tapahtuu ihmiskehossa sen murrosiän aikana, niin kerro sitten, että just että näistä ongelmista ja mitkä sun niin kuin vinkit ja vihjeet on sitten, että miten murrosiässä tätä treenaamista tehdään, kun kumminkin, että sitten varsinkin nämä, jotka haluaa päästä eteenpäin, niin ne haluaa treenata kovaa, mutta just, Joo. että se ei välttämättä onnistu. Joo. Se ei onnistu nuoruusvaiheessa, se ei onnistu, jos siellä lapsuusvaiheessa ei ole tehty tiettyjä niin kuin, asioita niin kuin oikein. Se on vähän sama niin kuin koulussa, niin kuin, että sun pitää ensiksi opetella kirjaimet ja sitten tavut ja sitten sä opit sanoja jalkapallossa ja yleensä se, niin kuin, jalkapalloilija on kuitenkin aina myöskin niin kuin urheilija. Ja jos sä oot niin kuin, yrittänyt oikaista siellä, niin kuin siellä lapsuusvaiheessa tiettyjä asioita, vaikka tämä keskivartalon hallinnan tai perusliikemallien, mä heitän nyt vaikka erinäköiset kyykyt tai kierrot tai heilahdukset, niin jos et sä ole siellä ollenkaan tehnyt niitä, ja sit sä tulet semmoiseen vaiheeseen, missä aletaan ehkä vaativammin harjoittelemaan, niin se on tosi vaikeaa. Loukkaantumisherkkyys niin kasvaa huomattavasti, ja sen takia niin nämä perusliikemallien ja motoristen perustaitojen hallinta on perusta sille, jotta nuoruusvaiheessa voidaan alkaa sitten niin kuin, nostamaan määrää, intensiteettiä, tai laatua, määrää ja sitten volyymia, että me päästään niin kuin siis siihen niin kuin eteenpäin, niin kuin että me voidaan ihan oikeasti uskallata harjoituttaa niitä, jotta niin ne alkaisi kehittymään. Se mihinkä viittasit tietysti tuossa noin, PHV, eli Peak High Velocity, eli tämä nopean kasvun vaihe, joka kestää tai alkaa tytöillä yleensä 10-12-vuotiaana, pojilla 13-14-vuotiaana on se piikki. Se pitää niin kuin ymmärtää ja huomioida, mitä silloin elimistössä tapahtuu. Ja sen takia, että valmentajat on kuitenkin niitä, jotka on niiden pelaajien, niiden ihmisten kanssa, niin niiden tulisi ymmärtää fysiologiasta ja anatomiasta sen verran, niin kuin, että ne tajuu, että mitä kannattaa tehdä ja mitä ei, missään nimessä ei kannata tehdä. Mutta se pohja pitäisi valaa siellä lapsuusvaiheessa ja sen nuoruusvaiheen alussa justi, ja siellä tulee näiden perusliikemallien kautta sitten, niin aletaan, esimerkiksi jos me puhutaan vaikka voimaharjoittelusta, niin aletaan käymään kyykyssä ja aletaan tekemään niin kuin ylävartalolla käsiä tai vetoja, sitten työntöliikkeitä, keskivartalon hallinta edelleen niin kuin ihan tosi tärkeä, lannessarana liikkeet, erinäköiset niin kuin, lantion nostot tai yhden jalan maasta vedot tai tämän tyyppiset liikkeet, niin ne on universaalia liikkeitä siis sinänsä, niin kuin, että meidän pitäisi pitää ne niin kuin aina mukana, kun me tehdään jonkinnäköisiä ohjelmia. Ja onneksi tänä päivänä on useampia seuroja, jotka ymmärtää sen merkityksen, niin kuin, että mitä on tehty aikaisemmin ja mitä tässä iässä pitää niin kuin tehdä, jotta se niin kuin mahdollistaa sen harjoittelun. Mutta jos ajatellaan siis sitä ihan, että mitä tulisi tehdä, niin se voimaharjoittelun aloittaminen on ihan ehdotonta, niin kuin, että siellä mielellään siellä 10-11-vuotiaana sekä tytöillä että pojilla.
Ja ei se tarkoita sitä, niin kuin, että laitetaan tankoon rautaa, vaan niin kuin, tapahtuu kuminauhalla, omalla keholla, kuntopallolla, kahvakuulalla, ehkä jollain käsipainolla. Ja sitten kun siitä päästään taas pikkuaskel eteenpäin, niin sitten sen jälkeen voidaan laittaa ihan oikea tankoja. Mutta siellä on se tekniikan hallitseminen ja sitten ne maltilliset niin kun, kuormat, mitä siellä on, jotta ei tule loukkaantumisia, niin siitä lähtee. Sitten jos taas mennään nopeuspuolelle, siellä pitää ehdottomasti säilyttää. Alkaa tulee hyppyharjoittelu, kimmosuutta, erinäköiset loikat, yhden jalan ponnistukset, kahden jalan ponnistukset ja totta kai liikkuvuus sen takia, että ihmisille tulee luuston kasvun myötä, niin tulee mittaa lisää, ja silloin se tarkoittaa sitä, niin kuin, että takareidet on niin kuin, tiukkana kuin viulun kielet, eli jalkapalloilijoiden liikkuvuusharjoittelut välillä näyttää hassulta sen takia. Niin kuin, ja se johtuu ihan pelkästään siitä, että laji tekee tietyt vaatimukset sille, mikä niin kuin, aiheuttaa sitä kireyttä, ja sitten se kasvu siihen päälle vielä, niin siitä on haaste. Alkaisinkohan mä kasvaa, kun mulla on takareidet vieläkin kipeä, vaikka no 15 vuoteen kohta pelannut fudista. Niin Mutta tuo liikkuvuushomma, niin sitähän kaikkihan me tiedetään, että kun ollaan itsekin pelattu ja harrastettu ja valmennettu, niin ihan liian vähän tulee kiinnitettyä huomioon siihen pelaajien ja niin kuin liikkuvuuteen, venyttelyyn, lihashuoltoon. Paljon näkee sellaisia, että coachi vaan sanoo, että venytelkää, tehkää jotain, kyllä se pitäisi olla niin kuin ohjattua niin kuin silloin tuossa Peltsi tuli nähtiin tuossa, muista missä me nähtiin tuossa, niin Peltsi tuli sanoa, silloin mä olin HIK:ssa 84, Jabe oli silloin 83, ja niin Peltsi tuli sanoa, että kyllä se oli hieno, hän muistaa aina sen, kun te treenin jälkeen tai pelin jälkeen, niin te veditte pienet loppuveryttelyt, ja sitten teillä oli niin kuin nämä ohjatut venyttelyt. Se, kun itse on alan ihminen, hieroja, osteopaatti, niin sen tietää, että jos et sä niitä niin opeta, lähettäisiin ihan samalla, kun Jape tuossa mainitsi, että opetellaan näitä liikesarjoja, koordinaatioja, sieltä pienestä pitäisi. Se pitää tulla samalla lailla, kun että sulla on pallo mukana harjoituksessa, kengät on plankattuna, niin lihassuototoimenpiteet, harjoittelu, hyvä ruokavalio, uni, palautuminen, bla bla bla. Niin se pitää vaan coachin opettaa. Kyllä, ja se toi vielä tuosta venyttelystä silleen, niin kuin, että suomalaisessa jalkapallossa on pitkään ollut justiin tämmöinen, mä en tiedä tuleeko se yleisurheilusta vai mistä se on tullut, mutta niin kuin te tiedätte, kun te pyöritte tuolla maailmalla ja Keski-Euroopassa, niin aika harvoin siellä loppujen lopuksi kuitenkaan venytellään, mutta siellä tehdään dynaamista liikkuvuutta, mikä sitten taas haastaa niin kuin tasapainoa, koordinaatiota ja jopa voimaa. En sano, niin kuin, että mutta ei löydy tutkittua tietoa siitä, että venyttely parantaisi jollain tavalla, mutta se on hyvin niin kuin tämmöinen subjektiivinen kokemus, että jos tuntuu, että takareidet on jumissa, niin totta kai niille kannattaa jotain tehdä, mutta meillä on se valitettavasti suomalaisissa ollut se, niin kuin, että suoraan sen treenin jälkeen, kun se lihas on väsynyt, Korhonen tietää, niin ei sitä silloin saisi venyttää, vaan siellä voi syntyä enemmän niin kuin vielä niin kuin vahinkoa, että sitten se pitäisi tapahtua 1,5–2 tuntia sen jälkeen. Joo, se on justiin näin, että ei liian pitkiä venytyksiä, että moni ei tiedä sitä, että kun on alkuvenyttelyyhteydessä tehtävät lyhytkestoiset venytykset, mikä niiden tarkoitus on aktivoida se lihas, valmistaa siihen harjoituksien jälkeen voidaan tehdä heti samalla lailla vähän hiukkasen pitempiä venytyksiä, mutta ei missään niin, että lyödään tappiin ja pidetään siellä minuutti, vaan sitten tosiaan kun ollaan oltu sen 1,5–3 tuntia harjoitusten jälkeen, niin sitten tehdään tavallaan ne lihaksen lepopituuteen tähtäävät venyttelyt. Että... No. Onko tässä nyt sitten, että just että tässä murrosikävaiheessa, niin sit suurimmat ongelmat on, tai niinku virheet, olisiko nyt ongelmat, virheet sitten, että just, että ei olla nuoruusvuosina, lapsuusvuosina ei olla tehty niinku oikeita asioita ja sitten aletaan yhtäkkiä junttaamaan, että vedetään hirveät painot tankoihin ja sitten aletaan treenimääriä koventaa ja tehoa pistää eteenpäin. Ja sitten joku on just siinä pahimmassa kasvuvaiheessa ja joku ei ole tehnyt niitä, niin ongelmiahan siitä tulee. No sanotaan, että toi on niin kuin se pää, mikä siinä on justiin, niin kuin, että on tehty väärin. Osalla voi olla se, niin kuin, että ne ei ole tehnyt millään tavalla. Että kyllä mä oon tavannut niin kuin, justiin HJK:ssa, kun on pitkään niin kuin ollut ja ihan siis maajoukkuetasolla niin kuin nähnyt semmoisia pelaajia,
kun on maajoukkueen tapahtumissa keskustelu heidän kanssaan, niin siellä on hyviä taitavia kavereita, jolle ei ole koko elämässä aikana, vaikka ne tulee 16-vuotiaiden maajoukkueisiin, niillä ei ollut minkäännäköistä niin kuin siis sillä tavalla ohjattua tai suunniteltua niin kuin fysiikkaharjoittelua. Ja sitten kun Joo, niiden kanssa juttelee, niin sitten ne on jo, että kyllä häntä kiinnostaa. Niin lähinnä se justiin, niin kuin, että sen lapsuusvaiheen ne yksinkertaiset helpot kyykyt, mitä siellä on, ne luo perustan sille sitten, jotta sitten voidaan kyllä tangon tai trapparin kanssa alkaa käymään niin kuin siellä kyykyssä ja sitä myöten niin kuin kehittämään sitä suorituskykyä. Sen takia, niin kuin, että tuossa on niin kuin lasten ja nuorten voimaharjoittelu, mikä on itselleni tosi tärkeä juttu ja mitä yritän niin kuin aina sanoa, niin on se, niin kuin, että se voima kehittyy lapsuudesta alkaen monipuolisten erilaisten voimaharjoittelun seurauksena. Ja se, mikä siinä on makeeta, niin eihän sen lihaksen koko ei ala siinä iässä vielä kasvaa, mutta se, mikä se vaikuttaa, niin on siihen, niin kuin, että niiden myöskin niin kuin jalkapallollista niin kuin teknisistä suorituksista tulee tarkempia, nopeampia, voimakkaampia, kun se lihaksisto saa uusia ärsykkeitä hermoston kautta. Ja sitten niin mä tein opinnäytetyötä tuonne Haaga-Heliaan, niin mä paljon tutkin siis 10, 12, 15-vuotiaiden harjoittelua, niin siellä oli ihan selkeästi espanjalaisissa, portugalilaisissa, saksalaisissa tutkimuksissa näytettiin toteen se, niin että 2 kertaa viikossa ne teki tämmöisen 6 viikon intervention, niin pelaajien niin kuin pujottelu, syöttötarkkuus, sitten tietysti niin kuin nopeus, kimmosuus, niin suunnanmuutos parani sillä, kun 2 kertaa viikossa tehtiin 6 viikon ajan niin voimaharjoittelua hyvin just pienillä näin. painoilla, mutta se, että se oli suunniteltua, se oli säännöllistä, järjestelmällistä, niin ei pelkästään se, että niistä tuli nopeampia, kimmosempia, kestävämpiä, mutta ennen kaikkea niistä tuli myöskin niin kuin taitavampia. Joo, joo, Ja siellä nuoruusvaiheessa tämä tulisi niin kuin ymmärtää, koska se siirtää sitten taas sitä, että siellä pitää riittävästi tehdä sitä niin kuin määrää ja laatua, jotta se mahdollistaa sen kehittymisen. Mutta sanotaan näin, niin kuin, että se, niin kuin mikä se suurin virhe tuossa nuoruusvaiheessa voisi olla se justiin, niin kuin, että sitten mennään niin kuin ihan äärestä laitaan, niin kuin, että lähdetään, niin kuin Joonas sanoi justiin, niin kuin, että jos ei ole tietoa, niin sitten lähdetään niin kuin ne määrät ja kilot, ne voi olla aivan vääriä, tekniikat voi olla huonoja, niin ne voi aiheuttaa sitten, koska voimaharjoittelun yksi tärkein ominaisuus tai tavoite on tietysti myöskin niin kuin vammojen ennaltaehkäisy, koska semmoiset urheilijat, jotka liikkuu paljon, urheilee paljon, käy salilla, niin niille tulee tutkimusten myötä tai mukaan vähemmän loukkaantumisia kuin näille, joilla ei ole sitten lihaskudos ei ole niin kuin riittävän vahva. juuri näin. Ja tämä on niin tärkeä asia just, että se on kumminkin kontaktipeli ja se joudut liikkumaan, sä joudut pelaamaan ja tulee taklauksia just, että mitä paremmassa fyysisessä kunnossa se on, niin sitä vähemmän niitä tulee. Että se on just, että se Kyllä. on aika monella tutkimuksella osoitettu ja se on vaan näin. Öö, no sitten tavallaan, sitten kun murrosien jälkeen aletaan menee kohti nyt sitten aletaan niinku tavoitteet kovenee monesti ja sitten just, että aletaan mennä kohti aikuisurheilua, aletaan mennä niin kuin miesten joukkueita kohti, niin miten se muuttuu sitten, että onko se tavallaan, että se lapsuus, sä oot nyt kertonut just, että tämä on varmaan monelle niin mielenkiintoista se, että just, että se lapsuusvaiheessa olisi pitänyt jo aloittaa, murrosiässä sitä jatketaan, niin tavallaan siinä on ne samat askeleet tavallaan, että Mm. sä rakennat sitä eteenpäin, niin kerro sitten, että miten se nyt sitten menee, että onko siinäkin sitten tavallaan, että se on vaan, että miten per pelaaja on sitä niin kuin aiemmin tehnyt, että sitä ei voi taas mennä 0–100. Eli erikoistumisvaiheeseen kun siirrytään, niin silloin sen lapsuusvaiheen, nuoruusvaiheen niin kuin ne perustyökalut pitäisi olla kunnossa. Sen takia niin kuin erikoistumisvaiheessa sitten, kun ollaan siellä murrosiän niin kuin lopussa, eli 16, 17, 18, niin silloin voidaan alkaa tietysti niin kuin nostamaan niin kuin selkeästi niin kuin harjoittelun niin kuin tehoja sitten, mutta sitä edeltää se, että tietyt liikemallit tai tietyt niin kuin kestävyyden tai nopeuden tasot on kunnossa, ja niin ei voi olla siellä, että sä alat niin kuin siellä 16-17-vuotiaana niin tekemään niitä sitten niin kuin liian nopeasti, koska se johtaa ihan niin kuin selkeästi niin kuin sitten niin kuin loukkaantumisiin ja sitten pahimmassa tapauksessa loukkaantumiskierteeseen. Ja
siellä pitää huomioida se yksilöllisyys. Siinäkin iässä vielä niin pelaajat on hyvin erikokoisia. Mulla oli aikanaan HJK C15 niin 192-senttinen toppari, ja joka painoi 80 kiloa, ja sitten oli taitava keskenttäpelaaja, joka painoi 42 kiloa ja oli 152 senttiä pitkä. Niin kyllä näille piti niin kuin huomioida se, niin kuin, että liikkeet oli samoja, joo, mutta sitten niin kuin ne painot, millä tehtiin, ja sitten toistojen määrät ja sarjan määrät, niin ne oli ihan erilaisia. Juuri Tämä näin. pienempi herra pelaa tällä hetkellä HJK keskikentällä ja on omassa pikkuhuhka- ja maajoukkueessaankin No, nimiä nyt mainitsematta. Mutta joo, niin se, mikä erikoistumisvaiheessa on myöskin niin kuin se, niin kuin, että sitten aletaan, niin kuin, silloin tiedetään jo, niin kuin, että ketkä on niin kuin suurin piirtein toppareita, ketkä on laitapuolustajia, todennäköisesti keskenttäpelaa hyökkäjiä. Ja siellä pystytään sitten niin kuin erikoistumisvaiheessa ihan sama kuin taitojen niin kuin suhteen, niin alkaa fyysistä harjoittelua sitten niin kuin spesifioimaan, että kyllähän tuommoiset niin kuin isot topparit, niin kyllä ne vaatii niin kuin ylävartalossa niin kuin ihan erilaista voimaa ehkä kuin joku pieni taitava keskenttäpelaaja. Ei tarkoita sitä, etteikö se tarvitsisi ollenkaan, mutta kun sä painit niin kuin hyvien taitavien isojen hyökkäjien kanssa, niin kyllä käsien käyttää ylävartalon voima, keskivartalon voima, niin on ihan oma lukunsa silloin kanssa, ja siellä pystytään sitten niin kuin myöskin erikoistumaan sinne, että ihan sama kuin maalivahdeilla, niin niiden harjoittelu on erilaista kuin sitten vaikka hyökkääjän niin harjoittelu. Nämä on asioita, mitä erikoistumisvaiheessa niin voidaan ottaa niin huomioon. Ja nyt silloin yleensä erikoistumisvaiheessa, niin jos puhutaan ihan puhtaasti semmoista niin kuin huipulle tähtäävästä kilpaurheilusta, jalkapallosta, niin silloin ne asiat, mitä Vesku mainitsi tuossa aikaisemmin jo, eli palautuminen, kuormitus, niin sen seuranta ihan tosi merkittävä. Tuommoisessa keski-eurooppalaisessa akatemiassa se tilanne tulee automaattisesti siellä, mutta Suomessa esimerkiksi niin ne on lukioikäisiä kavereita, niillä voi olla 3 aamuharjoitukset, niin kyllä meidän pitää olla kartalla sekä siellä koulussa, että myöskin sitten siellä seurassa, niin kuin, että mistä se päivä koostuu, kuinka paljon ne nukkuu, kuinka paljon ne syö. Pääsääntöisesti niin kuin urheilijat syö liian vähän, nuoret tällä hetkellä. Mä näen sen tuolla Mäkelän rinteen urheilulukiossa niin kuin päivittäin. Niin erikoistumisvaihe on kuitenkin sitten, että siitä on vielä kuitenkin sit yksi steppi sinne niin kuin aikuisten maailmaan. Ja se transitiovaihe siinä, niin se on niin kuin sillä tavalla herkkä sen harjoittelun määrän, laadun suhteen ja sen kuormituksen niin kuin näkökulmasta, jotta sitä nuorta pelaajaa ei liian aikaisin kuitenkaan sitten saa niin kuin, polttaa loppuun eikä rikkoa. juuri näin, eli järki käteen niissä, että kaikillahan olisi halua, että harjoitusmäärät on tapissa koko ajan, mutta just, että se pitää olla yksilöllistä ja sitten, että uskaltaa myös levätä. Eli se on ehkä mulla omasta kokemuksesta, että silloin nuoruudessa, että niin jos pääsisi sinne takaisin, niin mä uskaltaisin myös levätä siinä. Että se oli niin sitä, että piti olla ja oli hirveä palo treenaamiseen, mutta sitten just, että olisi ehkä saanut vielä tehoja enemmän irti, jos olisi niin välillä vaan kylmästi levännyt. Että se on, Kyllä, ja tänä päivänä se varsinkin sitten niin kuin suomalaisellakin niin kuin huipputasolla, niin kilpailupallotasolla, kun se peli on nopeutunut, niin se justi, niin kuin, että jos sä vaan koko ajan niin kuin harjoittelet niin kuin, ja sulle ei tule superkompensaatiota, että sun energiavarastot täyttyy ja lihaksisto ja hermosto niin lepää, sä nautit riittävästi nestettä, niin et sä pääse sinne seuraavalle tasolle ikinään, jos sä aina harjoittelet vähän niin kuin väsyneenä. Harjoitella pitää harjoitella kovaa, määrä pitää olla, laatu pitää olla, mutta sitä harjoittelua pitää pystyä rytmittämään, niin kuin, että jos joskus tuntuu siltä, niin kuin, että nyt tämä ei kulje, niin silloin voi ihan hyvin olla parempi, niin kuin, että sä otat sen levon tai lihashuollon, että semmoinen sanonta less is more, niin se pitää joskus niin kuin hyvinkin paikkansa, koska jos me väkisin koko ajan vaan tungetaan ja mennään, ja että meillä suunnitelmassa lukee, mikrosyklissä lukee tämä näin, niin kyllä pitää pystyä kuuntelemaan sitä pelaajaa, sitä ihmistä. Niillä on muutakin elämää, niillä on kouluta, niillä on ystävät, niillä on perheet, niin ei tämä saa olla liian kapeakatseista. Totta kai pitää keskittyä siihen, mitä tehdään, mutta kyllä siinä niin sellainen kokonaisvaltainen kuva pitää pystyä säilyttämään. Niin se, että niin kuin väkisin tehdään jotain, niin se ei niin kuin yleensä niin kuin tuota hyvää.
No. Sä tuossa mainitsit, että jopa HJK:ssa asti, että on niinku pelaajia 16 ikäluokkaa asti, että ne ei ole tehnyt mitään näitä fyysisiä, mutta sitten sanotaan, että meillä on niinku hyvä lahjakas pelaaja, niin miten sä sen niinku sitten rakennat tavallaan sellaiselle, sitten se on niinku, että miten se niinku kehitetään sitten näitä fyysisiä ominaisuuksia, että mitä jos sulla on niinku hyviä vinkkejä sitten nuorille pelaajille, että Joo. Mä tarkoitin sitä, että HJK, kun siellä pelaajia siirtyy, niin kuin, että ne, ketkä on niin kuin HJK:n akatemiaputkesta tulee, niin joo, okei, niillä on ihan siis niin kuin 10-vuotiaasta saakka niin kuin ihan, ja tätä on rakennettu jo niin kuin 10-15 vuotta kohta, mutta ne, ketkä siirtyy sitten jostain pienemmästä seurasta, ja juuri näin, vaikka hyvä jopa pointti. klubin 04, niin mä näin paljon semmoisia pelaajia, jotka oli ihan raakileita sen suhteen. Mutta sitten se lähtee, sitten pitää niin sanotusti ottaa lusikka kauniisti käteen, ja sitten lähdetään, niin jos tekniikka on niin kuin vajavain vaikka jossain nostossa tai kyykyssä, niin sitten pitää lähteä vain yksilöllisesti niin kuin hiomaan sitä. Ja sitten pikkuhiljaa niin säännöllisesti, niin kun sitä aletaan tekemään niin kuin sitä vaikka voimaharjoittelua tai kestävyysharjoittelua, niin siinä tulee myöskin niin kuin yleisestikin ottaen niin kuin urheilun yksi tärkeimmistä asioista, eli progressio, eli me lähdetään pienestä liikkeelle, ja sitten kun se elimistö tottuu niihin uusiin ärsykkeisiin, ja sitten se vaatii noin 6-8 viikon jälkeen yhä vahvemman ärsykkeen, jotta se pystyy kehittymään. Ja meillä on Suomessa niin kuin sekä tässä lajiharjoittelussa, että me tehdään ihan hyviä asioita. No, ei ne ole sen kummosempia kuin missään muuallakaan maailmassa, mutta se, niin kuin, että kuinka suunnitelmallisesti me toteutetaan niitä, ja sitten sen jälkeen tuleeko siihen niin kuin seuraava taso. Mä otan esimerkki vaikka pienpeleistä. Meillä helposti tehdään, no joo, pelataan 5 x 3 minuuttia, puolentoista minuutin tauolla. Nyt jos me tehdään koko ajan sitä samaa läpi vuoden, niin eihän mikään ei kehity. Just Vaan näin. meidän pitää lähteä pienestä pitää kasvattamaan sitä. Aloitetaan 1,5 minuutilla, mennään 2 minuuttia, 2,5, 3 minuuttia. Ja sitten voidaan manipuloida sitä palautuksen määrää tai sääntöjä tai pallojen määrää tai pelaajien määrää. Mutta ei me voida koko ajan tehdä. Ja tässä näin niin kuin fyysisissä ominaisuuksissa ihan äärimmäisen tärkeä. Kyllä 6 viikon jälkeen pitää pystyä vaihtamaan uusi ohjelma, antaa uusi ärsyke, uudet ärsykkeet lihaksistolle ja hermostolle, jotta siellä tapahtuu. Ja ennen kaikkea myöskin, tai justiin tästä, niin kun puhuttiin alussa nopeudesta, niin siellä varsinkin niin tosi tärkeää, että me uskalletaan, kun se nopeus ei pelkästään koostu siitä, niin kuin me juostaan suoraan, vaan siellä on liikkuvuus, siellä on kimmosuus, siellä on voimaharjoittelu, siellä on juoksutekniikkaharjoittelu, että me päästään niin kuin maksiminopeuksiin, niin nämä pitäisi valmentajien tai siellä seurassa pitäisi olla ihminen, joka pystyy sitten niin kuin vastaamaan niin kuin näihin kysymyksiin, että millä tavalla me halutaan näitä pelaajia fyysisesti kehittää, joka näkyy sitten niin kuin parempina jalkapallosuorituksena sitten siellä itse kentällä. Hienoa tekstiä. Mennäänpäs tuosta nyt vähän sitten ideaalin maailmaa, että nyt ollaan puhuttu tuosta lapsuusvaiheesta, sitten murrosikavaiheesta ja sitten erikoistumisvaiheesta. Jos sulla olisi niinku valta ja sä pystyisit päättämään ja nyt sun jengi olisi siinä, niin miten sä rytmittäisit? Tämä on tietysti vähän vaikea kysymys, mutta miten sä rytmittäisit esimerkiksi viikko-ohjelman, että paljon siinä olisi niinku pallon kanssa ja mitä Mm. siinä tehtäisiin niinku fyysisiä harjoituksia. Aloitetaan vaikka tästä lapsuusvaiheesta. Että tämä on vähän vaikea kysymys, mutta Niin, nyt Tää päästään on, heittämään. Niin niin ja joo, fasiliteetit, sulla on kaikki niinku palikat, ei tarvitse miettiä, joo, että harjoitusvuoroa, mitä tarvii haalia. Et jos sulla on niinku joo, vapaat kädet toteuttaa, kaikki fasiliteetit joo. löytyy, miten lähdettäisiin etenemään? Joo. No, lapsuusvaiheessa niin se 3 viikkoharjoitusta niin olisi mun mielestä niin kuin joukkueharjoitusta niin olisi niin kuin ihan riittävä määrä. Ja sitten sen jälkeen niin sitten siihen otettaisiin niin kuin aina sen harjoituksen alkuun ja loppuun, niin sinne otettaisiin 15 minuuttisia, 20 minuuttisia, jolloin tehdään justiin niin kuin näitä perusliike mallien hallintaa, motorisia perustaitoja, ja sitten siellä tulee justiin nämä keskivartalot ja voimaominaisuudet ja tämän tyyppiset. Siellä voidaan kehittää niin kuin askelfrekvenssiä, siellä voidaan kehittää ne nopeuden edellytyksiä yleisesti ottaen. Siitä jos ajatellaan, niin no, kyllä se mielellään niin semmoiset tuommoisilla alle 11-10-vuotiailla, niin 60 minuuttia jalkapalloa kentällä, ja sitten siihen 15 minuuttia ennen ja 15 minuuttia jälkeen näitä oheisia, missä sitten rakennetaan tätä liikunnallisuuden kapasiteettia ja näitä motorisia taitoja.
että siitä se lähtisi. Ja sitten sen jälkeen niin ennen kaikkea niin kehotus sitten niihin kotiläksyihin ja omalla ajalla tekemiseen. Koska se liiallinen joukkueharjoittelu, tiedän seuroja Suomessa, jotka on ihan niin suomeksi sanottuna tappaneet kokonaisia ikäluokkia sillä, että on lähdetty harjoittelemaan 4-5 kertaa viikossa, niin ei ole tuonut tulosta. Sitten jos siirrytään sinne nuoruusvaiheeseen, niin sitten siellä niin ihan 4 kertaa viikossa ja mä rytmittäisin sen maanantai, tiistai, keskiviikko, vapaa, torstai, perjantai, sitten lauantai tai sunnuntaina ottelu, eli sille tulisi 5 päivänä toimintaa. Ja täällä ihan sama asia kanssa, niin kuin, että se voidaan tehdä se fyysinen harjoittelu, niin vähintään pitää olla 2 kertaa viikossa, mielellään 3 kertaa. Se voi olla ihan vain, että se on 20 minuuttia, käydään kuntosalilla nostamassa muutamaa kuntopalloa tai kahvakuuloa tai venyttämässä kuminauhaa, vetämässä leukoja, tekemässä etuna ja punneruksia. Sama voidaan toki tehdä kentän laidallakin, kun on sellaiset olosuhteet. Ja siellä kanssa sitten se harjoituksen määrä tietysti niin kuin kasvaa jo sitten, niin kuin, että sieltä 75 minuutista niin sinne 90 minuuttia, että ei sun tarvitse koko ajan kurkki olan takaa, niin kuin, että tuleeko joku seuraava ikäluokka tai kuka tulee seuraavalle vuorolle, niin se, että mutta selkeästi niin kuin 4 joukkueharjoituskertaa, mutta siihen se +3 fysiikkaharjoitusta, jotka niin kuin, tukee sitä kokonaisvaltaista tekemistä sitten. Ja erikoistumisvaiheessa sitten, niin siellä sitten taas on niin kuin, se 4-5 kertaa viikossa, plus sitten ne fysiikat siihen vähintään se 3 kertaa viikossa, ja se on tietysti pääsääntöisesti niin kuin voimaharjoittelun kautta niin kuin tulevia niin kuin juttuja, mutta totta kai siellä niin kuin kaikki muutkin fyysiset ominaisuudet ja osa-alueet pitää huomioida, niin kuin liikkuvuus, nopeus, kestävyys, ja mä niin kuin semmoista mikrosykliä mä rakentaisin sillä tavalla, niin kuin, että se mitä tulisi niin kuin fyysisen harjoittelun näkökulmasta huomioida, on ennen kaikkea se, niin kuin, että viikon aikana pelataan eri kokoisilla alueilla. On pienpelejä, on medium-pelejä ja sitten on niin kuin isoja pelejä. Ja niitä nyt ei tarvitse olla montaa kertaa viikossa, mutta joka tapauksessa. Anteeksi. Ei mitään. Ja sitten niin, se kerran viikossa pitää vähintään päästä juoksemaan niin semmoisia matkoja ja semmoisilla sykkeillä, mitkä on myöskin itse ottelussa. Eli puhutaan vaikka massjuoksuista tai piipjuoksuista tai tabata-juoksuista tai ihan mistä tahansa, niin pitää niin kuin kuormittaa sitä elimistöä sillä tavalla, että sit kun se ottelupäivä tulee, niin sä varmasti tiedät, että sä kestät sen joka tapauksessa. Just näin. Totta kai ideaalitilanteessa sulla on fysiikkavalmentaja, joka vastaa siitä. Sulla on kuormituksen seuranta, kun siellä sanotaan siellä 14-15 ikävuoden jälkeen, jotta me nähdään, niin kuin, että antaako se harjoittelun suunnittelun vasteen sille harjoitteille, mitä me ollaan haettu. Ollaanko me juostu riittävän monta metriä sen viikon aikana tai kilometriä. Onko meille tullut riittävä määrä spurtteja, millä sykealueella ehkä ollaan oltu. Sykealueita ei välttämättä enää niin paljon tutkita, vaan niin kuin nimenomaan sitä juostuja metrejä, kuinka monta jarrutusta, kuinka monta kiihdytystä, suunnanmuutosta sulle on tullut, niin ne on niitä tärkeimpiä asioita, mitkä pitää niin kuin sen viikon sisällä niin kuin pitää niin mielessä. Just näin, just näin. Ettei olla enää, ei ole mututuntumalla ei pitäisi mennä, että se olisi, niin kuin, jos pystyy, niin pystyisi niin kuin ihan seuraamaan, että se on tosiaankin niitä on tehty tarpeeksi, että osa-alueet kehittyy. Että Kyllä, niin kuin... me ei välttämättä tiedä, että se valmentajahan voi niin kuin suunnitella kuinka hienoja harjoituksia, mutta niin osa tietysti näkee silmällä, mutta niin kyllähän se fakta on faktaa, niin kuin, että sitten me nähdään, niin kuin, että onko se tavoite toteutunut. Jos meidän pitää vaikka viikossa saavuttaa niin kuin kokonaismäärä, pitäisi olla vaikka sanotaan tuommoisella B-juniori-ikäisellä joukkueella tai siellä erikoistumisvaiheen joukkueella, niin pitäisi olla mielellään siellä 30-35 kilometrin huudeilla, jos siinä on peli mukana, niin jos ei me millään tavalla pysty sitä niin kuin todentamaan, niin sitten se jää vain niin arvailujen varaan. Ja tässä tullaan myöskin siihen tosi tärkeäseen asiaan, mikä liittyy niin kuin jalkapallossa fyysiseen valmennukseen, valmistautumiseen, on testaaminen. Et me ei kukaan, vaikka me ollaan kuinka pitkä oltu mukana tässä, niin ei me pystytä sanomaan juokseeksi joku 10 tai 20 nopeammin 30 metriä kuin aikaisemmin, niin sen takia pelaajia pitää ehdottomasti testata eri ominaisuuksista. Ihan kaikki nopeus, kestävyys, voima, kimmoisuus, liikkuvuus, niin mielellään
3 kertaa vuodessa. Just, just. Tärkeitä asioita. Oikeastaan multa, tai se olisi kiva jatkaa kysymyksiä, vaikka miten paljon tulee niin mahtavaa tietoa sulta, että mulla olisi ainakin mun mielestä, ehkä Vesalla on vielä jotain, mutta että tavallaan kun me tietysti halutaan, että Suomen jalkapallo menee eteenpäin, niin jos sä katot Veikkausliigaa, ja tietysti sä katselet varmaan ulkomaalaisia otteluita ja Premier Leaguea ja Mm. tällaista, niin onko Suomi, kato kun me ei kansainvälisesti hirveän pitkälle pärjätä tällä hetkellä, niin onko syy sun mielestä fyysisessä valmennuksessa vai tuleeko se siitä taitoasiasta vai onko molemmissa vikaa? Jos ihan tälleen niin yleisesti otat Veikkausliigan ja sitten näiden isojen Mm. liigojen eroja. Sanotaan näin, että molemmissa ei ole vikaa, vaan sanotaan, että molemmissa on niin kuin iso kehittämisen niin kuin tarve. Niin, no just. Ja sillä tavalla, niin kuin, että Veikkausliigan, että tietysti kun itse on ollut Veikkausliigassa siellä 2000-luvun alussa niin kuin mukana, ja jos katsoo sitä vauhtia, mikä se on tänä päivänä, niin mun mielestä se on jopa viimeisen 5 vuoden aikana niin mennyt parempaan suuntaan. Mutta edelleenkin niin meidän pelaajat, Veikkausliigatasoiset pelaajat, ei ole semmoisessa formissa, että ne pystyisi tekemään niin kuin vaikka spurtteja tai high intensity runningia riittävästi, jotta sen pelin tempo sitten niin kuin, olisi sitä luokkaa, mitä ehkä niin kuin keski-eurooppalaisissa edes keskinkertaisissa sarjoissa on. Ja osittain se mun mielestä johtuu siitä, niin kuin, että meidän pelaajia ei ole riittävän nuorena alettu valmistamaan sitä kohti, ja silloin niin sit se hyppäys voi olla niin liian suuri, kun ne tulee sit siihen aikuisten kynnykselle. Ne ei pysty toteuttamaan niitä. Ja sitten vaikka ehkä se vielä pystyisi niin kuin mahdollisesti niin kuin toteuttamaan sitä jollain tavalla fyysisesti, mutta sitten pysyisi sit yhdessä. Vaikka me voitaisiin juosta kovaa ja riittävästi, mutta kun se pallon pitäisi pysyä mukana vielä, niin tämä on niin kuin yleinen, tekin olette varmasti kuullut sen, niin kuin, että kun mennään suomalainen pelaaja siirtyy ulkomaille, niin kun se tempo on niin kova. Ei ne juokse siellä aina. hirveän paljon kovempaa, vaan se pallo liikkuu lujempaa, nopeammin, ja kun on taitavampia syöttää, että se pienpeli ei ole 3 syötön jälkeen niin kuin poikki, vaan se, menee niin kuin, se pallo menee niin kuin narulla vetelle siellä, niin siitähän se tulee. Ja sitten kun sä pystyt siinä liikkumaan riittävän lujaa, niin sittenhän sä olet olemaan sillä tasolla, että sä pärjäät sit siellä kansainvälisissä peleissä kanssa. Mutta kyllä tämä on siis niin kun se kasvatusvaihe ihan sieltä pienestä saakka, ja sitten se kyllä niin kun, ei meillä ole yhtään niin kun liikaa taitavia pelaajia suomalaisessa jalkapallossa. Valitettavasti, että se kyllä niitä onneksi on, mutta just, että kyllä niitä tarvittaisiin enemmän. Ja sitten just, Kyllä. että millä sä aloitit tämänkin podcastin sitten, että sä sanoit, että se taito on se kaikkein tärkein, ja me ollaan varmaan kaikki ihan samaa mieltä siitä, että siitä se perusta lähtee, ja just, ja sitten tästä fyysisen harjoittelun, niin on ollut hieno kuulla just, että kaikki menee askel kerrallaan, että mitä ei voida skipata, ja just jos sä skippaat, niin sitten on hirveä työ saada se takaisin. Että. Progressiivisesti. Kyllä. Mä haluaisin vielä viimeisiksi, jos vedetään vähän yhteensä, niin kuin, että puhuttiin tuosta monipuolisesta harjoittelusta. Ja sitten se, niin kuin mä sanoin siinä, että se voidaan helposti niin kuin sekoittaa niin kuin monilajiseen harjoitteluun. Jalkapallo on fyysisesti niin kuin äärimmäisen niin kuin vaativa peli. Se vaatii montaa eri fyysistä ominaisuutta. Ja silloin se tarkoittaa sitä, niin kuin, että ei sun tarvi harrastaa niin kuin 3-4 eri lajia, jotta sä pystyisit kehittymään. Vaan kun se fyysinen ja se taidollinen harjoittelu, kun se vastaa siihen, niin kuin, että me kuormitetaan hermostoa, me kuormitetaan lihaksistoa, me kuormitetaan meidän tukielimiä, hengitys, verenkierto ja ainoanvaihdunta elimistöä, niin silloin me ollaan jo siinä tilanteessa, että se harjoittelu on tosi monipuolista. Mutta silloin se pitää tehdä suunnitelmallisesti, siinä pitää olla järjestelmällinen, ja sitten sitä harjoittelua pitää seurata, millä tavalla se vaikuttaa niin kuin niihin pelaajiin. Ei tarvitse niin pelata pingistä, salibändiä, futista ja hypätä mäkeä, että susta tulee hyvä jalkapalloilija. Ei tuolla niin muuallakaan. Niin, mua välillä naurattaa se aina, niin kuin, että kuinka hyvä Messistä ja Ronaldosta olisi tullut, kun olisi ollut sählykin vielä. Niin, se on niin kuin se, että pitää ymmärtää monilajisuus, pitää kokeilla eri lajeja, voi käydä kavereiden kanssa pelaamassa korista ja uimassa ja luistelemassa ja muuta, mutta ei se tarkoita sitä, niin kuin, että sun on pakko niin kuin, harrastaa montaa lajia, että susta tulee hyvä futa. Ja mä oon nähnyt niin kuin,
Mikael Forsselit ja Matti Peltolat pienestä pitää tuossa noin, niin kyllä niistä on tullut ihan hyvin futajia, niin mun mielestä vaikka ne ei ole Joo. hirveän montaa lajia välttämättä vetänyt. Joo, ja mä tiedän se Hollannista, että ne on, kun sä oot näissä isoissa seuroissa, PSV:ssä, Ajaxissa, Feyenoordissa, niin et sä saa edes mitään muuta lajia tehdä, että Kyllä, sun just pitää olla näin. sitten se fudiksessa, että just, että Joo. niillä on harjoituksen sisällä, ne välillä on koripalloa, välillä on jotain sählyn tapausta, välillä on vaikka mitä, mutta just, että se ei ne pelaa mitään muuta lajia sitten. Että. Kyllä. Mä Mm. muistan, kun HJK pelaajia aikanaan kävi siellä 9 ikäluokasta, niin ne vei ensimmäisenä, niin muistaakseni tuolla Twentessä, ne vei ne judosalille. Ja Joo, sitten tuosta Niklas Tarvajärven kautta on Hollannista kuullut, että siellä on päiviä, jolla niin keskitytään vaikka telinen voimistelu. Säkin tiedät joo, hyvin sen aikanaan, niin kuin, että mä oon joo, nähnyt ne sun tuntimäärät aikanaan, mitä sä treenasit silloin tuolla palloliiton kursseilla. Ja siellä oli telinen voimistelu yhtenä. Niin kuin, että siinä on se oman kehon hallinta, lihaksiston toiminta, hermostus, mikä kuitenkin vaatii sitten sen niin kuin jalkapallon kanssa. Ja tästä joo, tullaan siihen keskivartaloon vielä. Mä haluan sen korostaa, niin kuin, että että jos sun keskivartalo on niin heikko, kun liike lähtee jaloista, niin jos meillä on semmoinen ketju tässä keskellä vartaloa, niin kuin mikä katkaisee sen liikkeen tänne yläkroppaan, niin joku paikka rasittuu ja sitten meidän tulee niin kuin rasitusvammoja. Niin sen joo, takia niin kuin tuon keskivartalon lihaksiston pitäisi olla niin kuin vahva ja silti elastinen, jotta se siirtää sen energian sieltä jaloista sinne koko kroppaan, kun sä käytät käsiä tai sä teet harhautuksia tai sä haet tasapainoa, niin tämä on semmoinen juttu, mitä ei liikaa voi valmentajalle korostaa, että juuri näin. se pitää, se kore pitää laittaa kuntoon. Mahtavaa, mahtavaa. Aletaan pistää podcastia purkkiin ja pakettiin, että mahtavaa, Niko. Oot oikein kävelevä tietopankki näissä asioissa kyllä, että Niko oli mahtava kuulla Petteri, sun näitä mietteitä, että mielellään kuultaisiin jonkun toisen kerran vielä lisää ja sitten just, että kyllä just, että toivottavasti saadaan näitä oppeja enemmän ja enemmän sitten suomalaisille valmentajille, että se on kumminkin, että sieltä tulee nuorta sukupolvea valmentajia, niiden pitää oppia nämä asiat ja sitten, että ei kaikkia kannata vetää kantapään kautta, että toivottavasti saadaan näitä moneen suuntaan menemään ja just, että pystyt opettaa nuorta sukupolvea kanssa, että saadaan meidän jalkapallon taso paremmaksi ja paremmaksi, että siinä on kumminkin, että se on hieno laji ja meillä on paljon halua päästä eteenpäin Suomessa, että just, että nyt oppiakin onneksi näyttää olevan, että siinä mielessä kiitos erittäin paljon. Tietotaito ainakin, että se pitää vaan saada nyt jalkautettu, niin kuin Joonas sanoi, että valmennukseen ja sitten justiin siellä valmennuksessa niin pitää ymmärtää ja niin kuin suunnitella, niin kuin se Jabe tuossa sanoikin, että suunnitella se tarkkaan se tämä fyysinen puoli, niin kuin fyysisessä puolesta tässä puhuttiin, että se on vaan mututuntumalla, että tehdään nyt vähän tuossa tehdään tätä ja testataan silloin, kun huvittaa, että kaikki pitäisi olla niin kuin progressiivista ja perustuu siihen niin kuin suunnitelmallisuuteen. Kyllä. Kiitos hei, että sain olla mukana ja tosi mielellä tarvittaessa, niin jos on mahdollista, niin kyllä niin kuin, nyt me niin kuin raapastiin pintaa tällä hetkellä. Toki tästä tuli niin kuin paljon isoja asioita, mutta silti että sitten niin kuin päästään syventämään juttua, niin Joo, tarvittaessa niin olen mielelläni No, käytettävissä. osa kaksi nauhoitetaan sitten myöhemmin, että tämä oli pinta Niin, raapassu ja sitten mennään syvemmälle. kyllä. kuulostaa. Sit vois mennä ominaisuuksien kehittämiseen ja sitten Niin, suunnitteluun ja tähän näin, niin ehdottomasti. Tämähän joo, kyllä. kuulostaa hyvältä suunnitelmalta. Ei Mm. muuta kuin erittäin paljon kiitoksia ja Joo, nähdään taas. kiitoksia. Kiitos, Morjesta. kiitos Moi teille. moi.